Ja erittäin mukavaa perjantai, kohtapuoliin alkavaa perjantai-iltaa. Silloin 4 kimpat vasemmalla, lisää Wildi tulee. Mutta ei. Wildi Viilta voisi jotakin ottaa. Thank you. Thank you. Pieni 50 haistelu tässä meneillään. Ei. No, kyllä on taas, kuulkaas, Gargantyyni, niin semmosella... No ei tässä nyt vielä kovin pitkään ole keretty edes, tai kerennyt en ole pelatakaan, mutta... Kuitenkin. Sanoisinko, että näin ensipuraisu on... Ensipuraisun vaikutelma ja maku on melko mukava. Elikkä katsellaanpas mitä tässä kehkeytyy. Luhari heti. No. On siellä 4 kimpat alhaalla. Hyvä. Joo, lisää vaildeja. Hyvä. Ja hyvä, kyllä se on karka. Hyvä. Noin. Mutta jääkö sinne mitään järkevää? 5 on jonkun verran, ei tai riitti. Neljätoista, kun sieltä luikahti. Oi perhonen! Missä oli? No. Joo. Sieltä pientä möykkyä sieltä luikahtelee. Kuten minä sanoin, meikäläisen karkan kesyttäjän ensimaku ja ensipuraisu oli oikea. Anteeksi. Ensipuraisun ensivaikutelma oli oikea. Elikkä makseloo. Makseloo tuossiinsa. Kyllä. Karga ei koskaan petä. Karga ei petä, kuulkaas, koskaan. Ja taasko lähtee rullaamaan. Nyt ei taja... Ei ihan riittää. No. 50 on jo almost triplattu tässä muutamien minuuttien aikana. Kyllä. Mitäs nyt? No toi ei kyllä ollut oikein minkäänlainen. Katsellaanpas, mihinkä tämä kehkeytyy todellakin. Sieltä vielä noin ja... Ai jää, kun olis ton... tuhoamisen. No. Mutta tää ei oo karka. Wild Wheelta tuli, mutta ei minnekään. Ei saada edes viiltoa. No. Juurikin näin. Mutta ystävämme, toverimme. Oi, kyllä, juuri näin. Siellä on luhaaria, vaille, noin taitaa lähteä kaikki. Ystävämme, toverimme on kylläkin makselu tuulella. Todellakin, saadaan luhaari. Jääkö sinne yhtään vaildia? Jää, ja nyt kunnon plurps! Tämmösiä. Ei tämmösiä. Purkan jauhaminen kiihtyy, kiivastuu.
kuin jääkiekkovalmentajilla konsanaan. Tämä käy jännäksi. Kohta alkaa leukaluut kolisemaan.